Vau, nyt kaikilla on oma akvaario. Ne ovat niin siistejä ja isoja, mutta minun on parempi. Mikä tää on? Aarrearkku! Katsotaanpa mitä sisällä on. Vau, katso kuinka kauniita nämä kivet ovat. Se on ehdottomasti tarpeen akvaariossani. Ne ovat niin kauniita. Voit myös käyttää köyttä tehdäksesi siitä jotain, mutta minun täytyy koristella sitä vähän. Yes, otetaan pinkki maale. Juuri noin. Nyt se on paljon parempaa ja paljon keuniimpi kimalteilla. Veu, tämä on täydellinen paikka sälle. Katso. Mistä tässä on kyse? Mitä tapahtuu? Tämä, rakas, on tiedettä. Kasvatan kiteitä, ja ne ovat paljon kauniimpia kuin sinun kivesi. Kyllä, se on valmis. Katso, kuinka kauniita ne ovat. Ai niin, ja ne tulevat olemaan juuri täällä. Ne näkyvimpään paikkaan. Kaunista. Joten mitä muuta meillä on täällä? Se on erittäin hyödyllinen verkko. Laitan sen tähän koristeeksi. Ja näetkö tämän? Katso, miten ihana delfiini minulla on. Se ripustetaan juuri tähän. Ja tässä on muutamia ihania simpukoita. Kaikki pienelle merenneidolleni. Pidätkö niistä, kulta? Tietysti pidät. Mene uimaan akvaarioosi. Mitä sinä teet? Ei! Anna se takaisin! Anna minun nukkeni takaisin! Haha, pelästyitkö leluhaikalaani? Voi mikä evä. Minulla on idea. Akvaariotani vartioi haiparvi. Ja ripustamme tän tähän. Minulla on täällä myös kaikki koristeet, mutta parempia. Katsotaanpa, mitä muuta minulla on. Voi, mikä kaunotar. Täydellinen koriste merenpohjalle. Vau, rakastan sitä. Laitan sen heti sisään. Kaiken. Hei, toistit kaiken. Hyvä on. Katso, mitä muuta minulla on. Oikea arrekuori. Ai niin, meidän täytyy järjestää kaikki niin, että pieni merenneito tuntee olonsa mukavaksi akvaariossaan. Juuri noin. Voi, tää on niin kaunista. Oi, mikä tuo kamala melu on? Kyllä, meillä on mahtava bändi. Katso sänkyä, jonka olen valmistanut sinulle. Katsotaanpa. Juuri tässä. Pidätkö siitä? Anna kun laitan sen. Ihan sisään. Ja nyt tässä on arkku tavaroillasi. Istu alas ja asetu mukavasti uuteen kotiisi. Voi, se on niin kaunista. Älä unohda ripustaa koruja. Ja juuri tähän hän istuu. Tein sen todella hyvin. Ne kaikki näyttävät myös hyviltä. Ja tämä? Näitkö sen? Siitä tulee oikea vaatekaappi asuineen. Laitan sen tähän ja ripustan hänen pyrstönsä. Täydellistä. Tässä. Pidätkö siitä, pieni merenneitoni? Siinä se. No, minulla on se parempi. Ei, odota. Minulla on. Kirjoita kommentteihin, mistä pienen merenneidon huoneesta pidät eniten. Minulla on idea uuteen huoneeseen. Joo, tehdään siitä oikea keittiö. Oletko samaa mieltä? Tässä on jääkaappisi elintarvikkeineen. Ja oletko nähnyt uuden keittiömme? Ai niin? Niinkö? Näetkö? No, minulla on parempi idea. Emme tarvitse enää keittiötä. Teemme siitä oikean baarin. Anna minun laittaa tämä akvaario akvaariooni. Nyt älä unohda baarijakkaroita ja turvallisuutta järjestyksen ylläpitämiseksi. Hienoa, mahtavaa. Ja sitten jos vitsailemme vähän. Joo.
Annan sen olla juuri tässä. Auts! Se sattui! Mitä sinä teit? Minua pisti. Ai, katso, pöytä sopii täydellisesti. Nyt vähän koristeita ja tuoli. Ja yksi lisää vieraallesi. Voi, se on niin söpöä. Rakastan sitä. Voi, tuo on niin tylsää. Päiväkoti vai jotain? No, minulla on idea. Pieni, hampainen yllätys meriparillemme. Häh? Voi ei! Onko tämä Piraja Pega? Vau! Joten meillä on toinen tyhjä kerros. Meidän täytyy täyttää se. Ja se tulee olemaan helppoa. Meillä on täällä oleskeluhuone. Laitamme tämän tuolin tähän ja myös joitakin koristeita. Täydellistä. Tässä on pöytä ja älä unohda kaiuttimia. Televisio ja pieni merenneitoni on valmis rentoutumaan ja katsomaan suosikkiohjelmaansa. Hei, lopeta se. Okei. No, meillä on tässä sohva, pieni nojatuoli ja pöytä, jossa on kukkia kilpikonnan muodossa. Tässä on nurkka luovuudelle. Ja oletpa sinä taiteilija, pieni merenneito. Tiedän sen. Olet kiltti tyttö. Ja talon katto on valmis. Ei mitä? Meidän pitäisi koristella se. Mielestäni tähti olisi hieno. Hei, simpukka on parempi. Ja meillä on tämä hauska pieni keinu, jolla voi mennä kerroksesta toiseen. No, meillä on myös sellainen liukumäki. Ja se on parempi kuin sinun. Me teimme sen. Nyt voimme siivota rauhassa. Joo, mennään ensin keittiöön. Taksi on täällä! Vaunumme on valmiina lähtöön. Merihevoset vievät sinut minne haluat. Ja tässä on meidän! Katsotaan näitä akvaariotaloja pienille merenneidoille ylhäältä alas. Rebekan olohuoneessa on televisio, kaiutin ja kaunis tuoli. Ja katsokaa Bellan olohuonetta, joka on täynnä luovuutta. Nyt toisessa kerroksessa Rebekalla on baari. Se on loistava paikka viettää aikaa ystävien kanssa. Ja Bellalla on pieni keittiö illallisjuhlia varten, mutta katsokaa heidän makuuhuoneitaan. Ne ovat niin valoisia ja niin ainutlaatuisia. Jokaisella merenneidolla on oma tyylinsä. Mistä talosta pidät eniten? Kirjoita kommentteihin. On aika laskea liukumäkeä. Vau, siistiä. Miten kätevää onkaan mennä alakertaan noin vain? Vau! Hauskaa! Roiskuvaa vettä. Hei, kaikki! No niin, tutustutaan hahmoihimme. Rikkaaseen Jacquelineen ja köyhään Jilliin. He rakastavat leikkiä nukeilla. Olen valmis aloittamaan talon tekemisen. Tarvitsen teippiä ja sakset. Aloitetaan katosta. Vau! Siitä tulee niin hyvä. Leikkaan ikkunat. Poistan ylimääräisen pahvin. Valmista. Nyt jaetaan talo kerroksiin. Se on kaunis. Jacqueline, mitä aiot tehdä? Mikä sotku tämä on? Tää ei käy. Tarvitsen kauneimman talon heti. Odotan. Vau! Tämä on kaunista. Aion koristella taloni kullalla. Joo, juuri siitä puhun. Minulla on täällä myös pari timanttia. Vau, kattoni on nyt uskomaton. Poistetaan ylimääräinen kulta. Hei, Jill, mitä sinä teet täällä? Halusin vain nähdä. Voi, aivastan. Tarvitsen nenäliinan. Odota vähän.
Se tulee näyttämään mahtavalta katolla. Mikä loistava idea! Ota kiinni, Jacqueline! Äk! Mikä sotku? Siivoa se! Olenko saanut tartunnan? Hovimestari? Voi, tunnen oloni sairaaksi. Oh, neiti Jacqueline. Voin tarjota teille palvelua. Hienoa! Ja tarvitsen kruunun juuri tuonne. Tee se nyt. No, minulla on pari kaunista kruunua mukanani. Mistä pidät? Loistava valinta. Laitan sen nukkekotiisi. No, tuo on kaunista. Vau, se on niin kirkas. Aurinkolasini ovat täydelliset. Voi, ne ovat vähän rikki. Nämä olivat lempilasini. Minulla on idea. Teen kukan lasista. Tämä on niin siistiä. No, olet tehnyt upeita taloja. Nyt on aika sisustaa ne sisältä. Aloitetaan. Butler, tarvitsen kassakaapin. Avaa se. Katsotaan, mitä sisällä on. Kulta. Rakastan sitä. Ja kolikoita, tietysti. Käytän kolikoita peittämään taloni lattian. Kolikko, otan sen. Ei niin nopeasti. Se on minun. Okei. Mitä minun pitäisi tehdä? Katsotaanpa, mitä löydän roskapussistani. Kasa kyniä. Laitetaan ne yhteen. Vau. Kato tätä lattiaa. Se on niin värikäs. Kiva. Mikä tämä on? Lanka! Mahtavaa! Voin koristella seinät sille. Tarvitsen liimaa, kaadan sitä pahville ja liimaan langat siihen. Vau! Siitä tuli niin söpö. Voi, tämä on hölynpölyä. Minulla on parempi idea. Tilaan huonekaluja taloon. Tämä on aivan täydellinen ja se oli todella nopeaa. Hei, olen täällä. Kiitos. Laitan tuolin juuri tähän. Kaunista. Takka. Siitä tulee niin kodikas. Kuinka ihanaa. No niin, pidän pienen tauon. Vau. Kuka on tämä kaunis malli? Ai niin, se olen minä. Tiedän, aion ripustaa suuret muotokuvani seinälle. Tämä on paras mahdollinen koriste. Älkäämme unohtako kattokruunua. Kuinka kaunis. Kuvaatko sitä? Tämä on kamala näkymä. Minulla on kasa sieniä. Se on niin hauskaa. Tiedän, teen maton ja sohvan. Siinä se on. Olen Nero. Mitä muuta meillä on täällä? Minulla on kuppi ja voin ehdottomasti tehdä siitä yöpöydän. Laitan siihen paperiliittimiä, voilla ja lampun. Entä täällä? Nappi. Katso, minulla on nyt kello. Mahtavaa. Jacqueline, entä sinä? Laitat pöydän tuolin. Hovimestari. Missä on illalliseni? Hienoa. Laita se pöydälle. Nukkeni tulee nauttimaan tästä kynttiläillallisesta. Istu alas. Ja olen tehnyt uunin pahvista. Laitetaan se tähän. Vau. Katso tuota! Minulla on Coca-Cola-jääkaappi ja kaikenlaista herkullista ruokaa nukelleni. Vau, katso ensimmäisiä kerroksiasi. Upeaa. Siirrytään toiseen kerrokseen.
aion peittää sen rahalla. Kaunis tyyli. Ja matto tulee olemaan pinkki. Mikä tämä ällöttävä asia on? Jill, leikkaan lattiaani. Wow, se oli lähellä. Katsotaanpa mitä roskiksessa on. Oi, katso, jäätelötikkuja. Jopa vähän jäätelöä jäljellä. Voin ehdottomasti käyttää näitä tikkuja sängyn tekemiseen. Katso, se on niin kodikas. Vau, aivan täydellistä. Rakastan sitä minulle ja nukelleni. Ja tässä on portaat alaspäin. Koristellaan ne valoilla ja seppeleillä. Mutta tämä ikkuna näyttää tyhjältä. Minulla on idea. Minulla on värikäs KitKat-kääre. Käytän sitä verhojen tekemiseen. Niin, olemme valmiit. Laitetaan se ikkunalleni. Voi, tämä tuuli on todella voimakas. Onko se hurrikaani? Ei, tää on Barbieni sängyn toimitus. Se on vaikuttava. Tiedän. Kiitos. Miten kaunis sänky? Laitetaan se tähän. Peili, tietysti, ja hyllyjä ja paljon koristeita. Tässä Barbie nukkuu. Vau, tytöt! Teidän makuuhuoneenne näyttävät upeilta ja nukkesi tulevat rakastamaan niitä. Olette luoneet todella viihtyiset huoneet. Viimeinen kerros jäljellä. Mennään! Jill, talostani tulee ehdottomasti viileämpi. Ei voi olla. Olen jo löytänyt pullon. Poistan kannen ja asetan pullonkorkkeja ympäri lattiaa. Myös seinille ja kattoon. Se näyttää hienolta. Ja viimeinen strossi saaspo. Neitsi Jacqueline, se on melkein valmis. En voi odottaa enää. Anna minun katsoa. Tämä on mahtavaa. Juuri mitä tarvitsin. Kultainen kylpyamme tähän. Oi, katso tätä kauneuspöytää. Barbie tekee meikkinsä peilipöydällä. Mahtavaa. Jill, entä sinä? Anna kun katson. Odota vähän. Tiedän, että tästä tulee täydellinen kylpyamme. Myös pesuallas. Vau. Odota vähän. Minulla on tyhjiä kastikeastioita. Voin ehdottomasti tehdä niistä jotain. Oi, kyllä. Meillä on säilytystilaa. Vau, teitte hienoa työtä, tytöt. Minun täytyy tehdä 4. kerros heti. Okei, tarvitsen apua nyt. Ja siinä sinä olet. Poista katto ja tee sinne ranta. No problemo. Tarvitsemme hiekkaa, aurinkotuolin, sateenvarjon ja uima-altaan tietenkin. No, se on hyvä. Ota se. Vaikka... Haluan laittaa sen uima-altaaseen. Miksi on nukkeni uirahassa? Mahtavaa! Pidätkö siitä? Ja minulla on kukka. Tein sen itse. Minulla on leikkikenttä katolla. Nukkeni leikkii ja pitää hauskaa. Siistiä vai mitä? Tytöt, se on todella hienoa. Teidän talonne ovat kauniita ja ainutlaatuisia. Odottakaa hetki. Tuolta tulee vaunut prinssin kanssa. Mahtavaa! Talohaaste. Tarvitsen liimaa. Paljon sitä. Piirrämme sydämiä talooni tällä liimalla.
Seuraavaksi otan vaaleanpunaisen poskipunani. Tässä se on. Kastamme siveltimen poskipunaan ja puhallamme sen pois. Vau! Poskipuna tarttui liimaan ja nyt taloni on täynnä vaaleanpunaisia sydämiä. Mitä tämä roska on? Mistä se tulee? Nyt etsitään jotain mielenkiintoista roskista. Voi, täällä on niin paljon kääreitä. Voi, löysin mitä tarvitsen. Munakennot. Maalataan ne spraymaalilla ja kiinnitetään katolleni. Upeaa! Minun täytyy tehdä tämä kaikille munakennoille ja maalata ne eri väreillä. Kattoni tulee olemaan kirkkain ja kaunein. Mahtavaa! Mitä Phoeben talossa tapahtuu? Mitä naapurini tekevät? Voi ei, jään jälkeen. Sam, lopeta. Missä on kruununi? Putosivatko timantit? Sitten sinun täytyy liimata kaikki timantit takaisin linnaani. Totta kai, neiti Phoebe. Mitä vain sanot? Kunhan et vie palkkani, pari kristallia sinne tänne ja kiinnitämme suurimman timantin linnan huipulle. Ai niin. Valmista. Neiti Phoebe, mitä mieltä olet? Pidätkö siitä? Se on ihan hyvä. Entä naapurini? Hoi, $100. Hienoa. Minun täytyy kääriä seteli ja laittaa se tikkuun. Nyt laitamme paljon niitä maljakkoon. Niitä pitäisi olla paljon. Nyt aion liimata nämä rahakukat taloni katolle. Kattoni on täynnä rahakukkia. Katso, se on uskomatonta. Oi, minne olet menossa? Haluan vain napata perhosen. Sainpas. Mikä kaunotar? Koristetaanpa taloni sinulla. Tarvitsen lisää perhosia. Haluan kaikkien perhosten istuvan talossani. Nyt otan lautasen. Tässä se on. Ja ilmastointiteippi. Teemme kauniita kukkia lautasista ympäri taloa. Voi, kuinka suloista siitä tuli. Minulla on parempi idea. Haluan, että oveni on pupun muotoinen vaaleanpunainen pupu. Kiinnitetään kaikki tarvittavat osat. Hienoa. Kukaan ei voi tehdä sitä paremmin, koska kaikki ovat jo tehneet talonsa. Katsotaanpa tarkemmin. Tytöt, olette tehneet upeita taloja. Jokaisella on oma ainutlaatuinen tyylinsä. Jaa ajatuksesi kommenteissa ja kerro, mistä talosta pidät eniten. Aivan mahtavaa! Nyt koristellaan taloni sisäpuoli. Se on niin tyhjä. Aloitetaan käyttämällä hanskojani. Jos sidot ne yhteen ja lisäät pari lisää, saat söpön maton. Nyt laitamme esille kaikki eläinlehteni. Sain idean! Haluan peittää kaikki seinät söpöillä eläinkasvoilla. Oi, katso kuinka söpöä! Ihanaa! Nyt otamme pullonkorkit. Minun täytyy liimata ne yhteen. Sitten lisätään joitain yksityiskohtia. Ja minulla on papukaija. Voi, se on niin kirkas. Kiinnitetään se seinään. Rakastan eläimiä. Nyt otetaan jäätelötikut. En heitä niitä pois, koska osaan tehdä hyllyjä. Se onnistui. Kukkani tulevat näille hyllyille. Löysin tyhjiä Pringles-purkkeja roskista. Laitetaan ne lattialle. Ne toimivat jalkoina. Sitten laitamme pahvin päälle ja siitä tuli hieno sohvapöytä. Ja tuoli tehdään roskapussista. Se on niin pehmeä. Olenko unohtanut jotain? Voi, teen nuken vanhasta telineestä. Tarvitsen vain telineen ja pari kumilenkkiä. Ja se toimii. Upeaa! Tiedän, mitä aion tehdä sisällä. Ensin aion laittaa verhot ikkunoihin.
Sitten aion ottaa rahaa ja kiinnittää sitä paljon verhoihin. Hienoa! Nyt laitan maton rahasta lattialle. Ei. Aion laittaa ison setelin. Ai niin. Nyt tarvitsen suurimman tussin ja aion piirtää neonlampun juuri tähän. Se toimii. Mikään ei koristele seinää kuten muotokuvani ja pari kristallia. Tietenkin siellä tulee olemaan pöytä, jossa on rahakukkia. Juuri tähän! Vau! Kuinka ihanaa! Mitä minun pitäisi tehdä täällä? Lattia on täydellisesti kiiltävää kultaa, mutta haluan seinienkin olevan kultaa. Tehdään niin. Täydellistä. Nyt seinätkin ovat kultaa. Seuraavaksi otetaan kenkä. Lempikenkäparini timanteilla, kullalla ja timanteilla koristeltu couture-kenkäpari. Voi, minulla on myös yksi timantti. Suurennetaan se luodaksemme ylellinen sohvapöytä. Se onnistui. Nyt tunnen oloni kotoisaksi. Ripustetaan iPad seinälle ja nyt voin pelata videopelejä. Neiti Vivi, tässä on valtaistuimesi. Istu alas. Kiitos. Pihani on aika kamala. Siinä on jotain mietittävää. Sam, sinä päätät. Totta kai. Kultaharkoista voidaan tehdä laattoja, joilla voi päällystää kultaisen polun talollesi. Mitä mieltä olet siitä? Ei huono. Jota meillä on pala jäljellä. Jätä se. Voi, tiedän mitä aion tehdä. Otamme hiekan. Teen tähän ison hiekkapolun. Ja se on valmis. Oi kun tein polkua, sain idean. Otamme värikästä teippiä ja teippaamme polkuni reunat. Juuri näin. Voi. Se näyttää niin hienolta ja kirkkaalta. Nyt leikkaamme renkaan 2 osaan. Voi, se on raskas. Toinen puolikas tähän ja kiinnitä penkki ja kahvaa. Nyt minulla on keino. Olen polulla, jossa on aita. Nyt tarvitsen myös keinun. No niin, olen valmis tekemään mitä tahansa haluat. Minulla on vain paketti täällä uusilla keinuilla. Ne sopivat juuri tähän. Nyt tyyny ja valmista. Oi kiitos, mene nyt pois. Vau. Ette voi voittaa meitä. Olemme voittamattomia. Ai vai niin? Me emme pelkää teitä. Ai. Noin ei käyttäydytä keittiössä. Lopettakaa taistelu. On parempi taistella kulinaarisella taistelulla. Kuka tekee parhaan kakun? Teillä on 5 minuuttia. Hienoa. Me rakastamme kakkuja. Tässä on kakkuja ja tässä on kerma. Ted, laita kerrokset yksi kerrallaan. Ja levitän ne kermalla. Siinä se. Tehdään seuraava. Ja seuraava. Joo. Vain vähän jäljellä. Mahtavaa. Ihanaa. Ja olemme melkein valmiita. Herkullista. Mitä? Joo, me voimme tehdä sen. Katso, nyt voimme levittää kakkua käsillämme. Se on paljon kätevämpää. Joo, olet oikeassa. Voi, Zack, olemme sellaisia neroja. Katso, ja nyt se on tasainen. Ja nyt voimme taistella kermalla. Ette voi taistella ruualla. Kerma on kuitenkin maukasta. Hyvää työtä, kaverit. Kermasta tuli juuri sellaista kuin tarvitaan. Hurraa! Yeah! Kokki kehuu meitä. Hän lähti. Lisätään vähän suklaata. Ne tekevät mistä tahansa kakusta maukkaamman ja kauniimman. Ja lisätään sitä myös reunoille.
Nyt voimme lisätä Skittles-karkkeja päälle. Oh, ne tekevät kakusta paljon kirkkaamman. Eikö niin, Quentin? Joo, olet oikeassa, Zack. Mahtavaa. Okei, meidän kakkumme on siisti. Hei pojat, älkää olko typeriä. Lopettakaa. Nyt koristellaan kakkumme näillä kekseillä. Katso niitä, ne ovat niin kauniita. Oh, ja minulla on vielä yksi idea. Anna kun ammun sinua tällä kakulla. Hymyile nyt. Luota vain minuun. Hienoa! Katso, meillä on hymyjä. Nyt voimme tehdä lisää emojeita kakkuun. Tästä tulee niin hauskaa. Eikö olekin omaperäistä? Anna kun otan sinusta toisen kuvan. Tule, lisää tunteita. Mitä enemmän tunteita, sitä enemmän emojeja. Jee! Ja meillä on emojikakku. Eikö olekin mahtavaa? Oi, kyllä! Katsokaa tuota, pojat. Tuo on vain säälittäviä. Katso meidän kakkuja. Hämähäkkimies pelastaa maailman pelastamalla repeytyvän kakun. Eikö olekin siistiä? Katsokaa, tytöt. No niin, aikasi on loppu. Olen valmis arvioimaan myös teidän kakut. Kuka on ensimmäinen? Aloitetaan tytöistä. Hieno idea käyttää emojeja. Okei, otan tämän. Sininen samettitäyte. Se on mielenkiintoista. Hyvin tehty. Kakku on melko sileä. Pidin siitä. Entä pojat? No, se, jossa on hämähäkkimies, näyttää vaikuttavalta ja maistuu. No, kokeillaan. Aika hyvä. Hyvin tehty, pojat. Entä suklaat reunoilta? Voi kyllä, se on minulle herkku. Hyvää työtä. Bravo. Ensimmäinen palkinto on teidän. Hurraa! Toinen tehtävä on valmistaa burrito. Teillä on 5 minuuttia. Aika alkaa nyt. Hienoa! Aloitetaan. Tulee! Kovempaa! Se on noin! Hyvin tehty! Kun pyyhit taikinaa, jaan värit kulhoihin, jotta taikinamme olisi värikäs. Juuri noin. Lisäämme eri värejä eri kulhoihin. Hyvin tehty! Ja nyt täytetään se taikinalla. Upea! Anna minun ottaa pannu nyt. Ja tässä se on. Kaada vähän öljyä päälle, jotta se ei tartu. Ja nyt lisätään tortillataikinaa. Mahtavaa! Tuoksuu ihanalta. Käännetään se ympäri. Lautaselle. Mahtavaa. Nyt tarvitsemme lisää taikinaa. Hei kaverit! Jack. Okei, nyt on meidän vuoromme. Katso tuota kanarintaa. Ajatteletko samaa kuin minä? Tietysti pelataan pesäpalloa. Kiinniotto. Mahtavaa. Jee. Okei, nyt paistetaan kana suoraan pannulla. Täydellistä. Niin sileää ja mureaa. Meidän täytyy leikata se. Kiia! Hei, se on veitsi. Lopeta leikkiminen sillä. Mutta... Okei, leikataan vain kanan rinta. Noin, ilman leikkimistä. Voi, se on tylsää. Joo, mutta se on myös tosi siistiä. Odota, mitä? Leikkasin sormeni poikki. Voit, Zack! Leikkasin sormeni irti. Mitä? Voi, mitä olet tehnyt? Olen kuolemassa. Mikä tuo ääni on? Ei. Ei, ostitteko sen? Vitsailin vain. Sormessani ei ole mitään vikaa. Katsokaa, se oli pila. Mitä? Jekku! Kokkia ei pidä pelleillä. Otan tämän veitsen. Ei enää veistä sinulle! Entä kurkut? Miten aiomme leikata kurkut? Viipaloi ne käsin nyt. Miten minun pitäisi tehdä se? Minulla on idea. Annan sen pyöriä tuulettimesta ja sitten ne leikkaavat itse itsensä. Katso, suoraan tortillalle. Vau, se oli mahtavaa. Nyt tehdään sama tomaatilla. Mahtavaa!
Se on niin hauskaa. Nyt lisätään kana. Odota hetki. Haluan kokeilla yhtä palaa. Hei, Zack. Se on meidän kilpailuruokamme. Lopeta tuo. Kaverit riitelevät. Hei, tule! Tehdään meidän makea burrito. Ai niin, juuri niin. Lisätään vähän nutellaa. Levitä se tasaisesti. Täydellistä. Se on niin herkullista. Ai niin. Ja nyt aion lisätä jäätelöä suoraan nutellan päälle. Ja nyt hedelmäkarkkimatoja. Ja tietenkin joitain muita makeisia, kuten karkkeja ja vaahtokarkkeja. Katso, se on täydellinen. Oi, katso meidän pientä makeaa burritoamme. Odota, se ei ole makea. Tytöillä on itse asiassa makea burrito, ja se on valtava. Voi, olen vihreä kateudesta. Ei, Zack. Se ei ole hyvä väri sinulle, mutta tiedän mikä väri sopii sinulle. Zack, katso. Aiomme vain suihkuttaa burritoomme vähän Skittles-karkkeja. Ja siitä tulee todella vihreä ja mahtava. Ja nyt tehdään siitä hirviö. Hieno koristelu, eikö? Loistava idea, Quentin. Tytöt, oletteko kateellisia? Aikanne on loppu. Nyt annan minun maistaa burritojanne. Kaverit, tämä on meidän Frankenstein-burritomme. Okei. Annako maistan sitä? Ei huono. Aika hyvä itse asiassa. Pidin siitä. Hienoa työtä. Nyt kokeillaan tyttöjen burritoa. Ole hyvä kokki, tää on makea. Se on valtava ja niin värikäs. Ja niin herkullinen. Kaikkien makeisten yhdistelmä on aivan uskomaton. Oi, kyllä. Pidin siitä kovasti. Tytöt tässä kierroksessa voittaa tyttöjen joukkue. Ja te saatte rahat. Hurraa! Nyt viimeinen haaste, joka ratkaisee, kuka voittaa UP-palkinnon $1 miljoona. No, ja se on alkanut. Aiomme tehdä sen. Lisätään maitoa, nyt lisätään Nesquik ja tämän poran avulla aiomme sekoittaa kaiken käyttäen internetistä löytynyttä kikkaa. Mahtavaa vai mitä? Ai niin. Katso, Zack, turbomoodi. Katso. Vau, tää on mahtavaa. Siistiä. Oi, pojat ovat poikia. No, haistellaanpa ensin tätä mahtavaa suklaata. Nyt kaadetaan se kulhoihin. Erota ne värin mukaan. Hienoa. Nyt tarvitsemme tuulettimia, koska aiomme sulattaa tämän suklaan. Juuri noin. Silmiemme edessä suklaa sulaa. Hei, miksi se puhaltaa minuun? Hei, tyttöystävä, meidän täytyy sulattaa suklaat, ei kuivata hiuksia. Voi, olet oikeassa. Anteeksi. Ja se on ohi. Hienoa. Nyt tarvitsemme näitä pallomuotteja. Kaadetaan kaikki suklaan värit sinne. Ja nyt meidän täytyy puhaltaa suullamme. Katso. Ne ovat mahtavia. Lisätään sinne vähän kaakaota. Nyt suljetaan se. Ja laita se suoraan lasiin. Pari niistä myös. Ja kun kokki vain kaataa maitoa, se on valmis. Mitä? Voi ei. Hei, minulla on idea. Quentin, katso. Tilataan ensin muutama kuppikakku. Okei. Tässä ne ovat. Nyt käytän nosturiani. Katso, nyt otamme sisuksen pois ja kaadamme kaakaomme kakun sisään tähän lasiin. Nyt meillä on jälkiruoka ja cocktail. Aikasi on ohi. Anna minun kokeilla. Hienoja uutisia. Nyt aiomme selvittää voittajan. Mutta ensin aion kokeilla kaakaota, aloittaen tyttöjen joukkueesta. On todella hieno idea sulattaa suklaapommeja maidolla. Pidän siitä. Aika kiva. Ja värikäs.
Se on herkullista, joten pojilla on kaakaota heidän kuppikakussaan. Se on myös siistiä ja erittäin maukasta. Kiitos pillistä. Ja anna minun maistaa kakkua. Ai niin, suklaamaidon kanssa. Se on mahtavaa. Voi, tämä on todellinen mestariteos. Pojat voittivat. Anteeksi, tytöt. Heidän maistuu oikeasti paremmalta. Joo, me voitimme. On ensimmäinen. Aloitetaan tytöstä. Tule Jess. Mitä sinulla on siellä? Paljon värikkäitä strösseleitä. Voit ehdottomasti tehdä minkä tahansa kakun todella kauniiksi. Se on totta. Minulla on Skittles. Siistiä! Quentin, olet erittäin onnekas. Aloitetaan kakkujen koristelu. Tästä tulee hauskaa. Minun on paljon parempi. Se on tosi hyvä. Aloitan prosessin. Erottelen ne väreittäin. Kuinka kauniita ja kirkkaita. Mihin tarvitset hiusten kuivaajaa, Quentin? Näin TikTokissa mahtavan livehäkin. Meidän täytyy lämmittää Skittlesit. Ne leviävät kauniisti kakun päälle. Katso nyt sitä. Upeaa. Mutta haluan lisätä jotain muuta. Täällä on hunajaa. Kaadan hunajaa päälle, koska siitä tulee vielä parempaa ja makeampaa. Vau! Voin kiinnittää Skittles-karkkeja hunajaan. Minulla tulee olemaan valtava Skittles-torni. Lisää hunajaa. Vau! Quentin, tää on loistava idea. Olet todellinen taikuri. Tuntuu kuin Skittles-pakkaus leijuisi ilmassa ja Skittlesit putoaisivat suoraan siitä. Mitään tällaista ei ole koskaan nähty ennen. Jess, entäs sinä? Aloitan jo. Minulla on eriväristä kermaa ja sitä on paljon. Puristetaan vähän kermaa kakun ympärille. Haluan, että se on monivärinen, joten käytämme erivärisiä kermaa. Vau! Se onnistui hienosti! Edetään! Tarvitsen välineen tasaamiseen. Käytän palettiveistä. Vau! Kakkusi näyttää yhtä kirkkaalta kuin Quentinin. Jess ei ole kaukana perässä. Mitä tapahtuu seuraavaksi? Liimaamme palan leivinpaperia ja... Voi! Katso noita strösseleitä! Ne ovat niin kauniita ja todella sotkuisia. Lopeta! Vau! Nyt jää enää poistaa nauhat. Ja tadaa! Se on niin söpö! Tasotellaan vielä uudestaan. Vau! No niin, kaverit. On aika maistaa kauniita kakkujanne. Mistä kakusta pidätte enemmän? Kirjoittakaa kommentteihin alle. Olen niin nälkäinen. Haluaisin maistaa kakkuni. Sen täytyy olla herkullista. Täällä on niin paljon Skittles-karkkeja. Vau! Niin monta kerrosta tässä kakussa. Nam! Nautin jokaisesta palasta. Hienoa. Sitten jatketaan. Millä Quentin koristelee kakun? Marjoilla ja hedelmillä. Hienoa. Rakastan sitä. Yes. Sinulla on Kit Kat, patukoita, suklaamakaron leivoksia ja M&M-karkkeja. Quentin on hieman kateellinen. Ei tarvitse. Hedelmät ja marjat ovat myös hienoja. Aloitetaan. Avataan Kit Kat ensin ja minulla on idea. Voin laittaa lempikitkatini kakun ympärille. Siitä tulee todella kaunis. Ja viimeinen. Hienoa! Nyt
kaadetaan sulatettua suklaata päälle, jotta siitä tulee vielä suklaisempi. Vau! Jess aikoo tehdä mega suklaakakun. Kuka ei tykkäisi suklaakakuista? Kaikki rakastavat niitä. Suklaa on maailman herkullisin asia. Se on herkullista. Nyt laitamme M&M-karkkeja päälle. Se on niin kaunis ja värikäs. Meidän täytyy lisätä niitä enemmän. Koristamme myös kaiken suklaamakroneilla. Ne näyttävät niin hienoilta. Oi, en pahastuisi tuollaisesta kakusta. Syön myös suklaajäätelöä. Quentin, ei! Älä varasta tavaroitani. Laitetaan kauhallinen tähän ja tähän. Luulen, että se riittää. Ja katso noita vohveleita. Se on niin hienoa. Ihanaa. Koska Jess on jo koristellut kakkunsa, on Quentin vuoro. Quentin, ole hyvä. No niin. Tarvitsemme eriväristä kermaa. Mahtavaa. Vau! Se näyttää jo mielenkiintoiselta. Oranssi on appelsiinin makuinen tietenkin. Mustikat ovat sinisiä, vadelmat ovat punaisia ja kiivi on vihreää. Vau! Voi! Mansikoita vaaleanpunaista varten. Tada! Katso tuota. Te olette taas valmiita. Kirjoittakaa kommentteihin, kenen kakusta piditte eniten. Se näyttää niin herkulliselta. Vau! Se on uskomatonta. Ja makaronit ovat niin siistejä. Jess piti suklaakakusta. Mitä Quentin sanoo? Hei, Kokeillaan oranssia. Appelsiini itsessään on herkullinen. Entä kakku? Vau! Sitrusmainen maku. En olisi uskonut, että hedelmä- ja marjakakku voisi olla niin herkullinen. Suosittelen kaikille kokeilemaan sitä. Aloitetaan talon kokoamisella. Me yhdistä osat yhteen. Juuri noin. Ja sitten naulataan se kiinni. Ai. Niin se sattuu niin paljon. Sormeni. Hei! Oi voi. älä huoli, Lububu. Sofi on varmasti kunnossa. Et osaa käyttää vasaraa, Sophie. Minulla on ruuvimeisseli. Tämä työkalu on nopeampi ja luotettavampi. Rakennetaan talo. Kuinka nopeasti, eikö? Valmis. Lisätään katto. Nyt olen rakentanut talon. Sophie, mitä sinä olet tehnyt? En osaa käyttää vasaraa. Hei, minulla on idea. Tarvitsen purukumia. Pureskellaan sitä hetki. Ja nyt liimataan kaikki palat yhteen tällä purukumilla. Se on loistava idea. Sain sen. Juuri noin. Täydellistä. Nyt katso. Vau. Mitä? Mitä tapahtuu? Olen sinisen maalin peitossa. Lopeta, lopeta. Päätin lisätä väriä Sofien elämään. Tämä on minun vesitykkini sinisellä maalilla. Ja aion maalata taloni siniseksi. Se on helppoa. Aloitetaan. Maala, maala, maala. Yeah. Lububu, varo. Meidän täytyy maalata myös talon sisäpuoli. Wow. Danny maalasi talon niin nopeasti. Nyt on Sofien vuoro. Mitä hän keksi? Wow. Hän kaataa vaaleanpunaista maalia suoraan kastelukannusta. Hienoa. Ja se maalaa kaiken tasaisesti. Vau. Katso tuota! Niin nopeasti ja helposti. Vau, se on Lububun muotokuva. Se näyttää hienolta. Ja mitä Danny keksi? Voi, hän päätti kiinnittää myös muotokuvan Lububustaan. Joo, olen rakentanut sinulle hienon talon, Lububu. Voi Lububu, tämä on paras talo, jonka voisin koskaan rakentaa sinulle.
Tehdään etupihatalolleni. Siihen tulee tekonurmi ja aita molemmille puolille. Mahtavaa! Lububu, mitä haluaisit laittaa tänne? Siinä se on, right? Minulla on hieno lamppu. Laitan sisälle joulukuusen ja nojatuolin. Ei, nyt se näyttää huvimajalta. Tule sisään, pidätkö siitä? Olen niin iloinen. Danny, mitä keksit? No, minulla on parempi idea. Laitetaan autotalli taloni viereen ja ripustetaan tänne työkalut, julisteet ja laitetaan renkaat. Siistiä! Ja mikä autotalli olisi ilman autoa? Tule sisään. Minun lubupullani on oma auto ja se on hieno. Mitä sulla on siellä, hää? No, tarvitsen sieniä. Yhdistetään ne. Ja nyt lisätään kirkasta kangasta. Ja meillä on sohva. Ja muutama tyyny. Nyt laitamme vaaleanpunaisen maton ja asetamme sohvapöydän sohvan viereen pienen kasvin kanssa. Nyt lipasto, televisio ja lisää kasveja. Meillä on viihtyisä olohuone. Lisätään Hello Kitty-tarroja. Ne ovat niin söpöjä. Ja laitetaan niitä kaikkialle. Nyt verhot ikkunoihin. Pari hyllyä kirjoille ja maljakoille. Ja laitan kellon tähän. Ja ripustamme diskopallon, koska minun lububuni rakastaa juhlia. Mitä? Teen paremmin kuin tuo. Laitan myös maton. Ja aion laittaa neonvaloja ympäri huonetta. Siellä on sohva ja tyynyjä sekä lububu-figuuri. Ripustamme julisteita. Nyt pieni pensas tähän. Nojatuoli ja pöytä. Pöydällä on kolaa. Nyt hyllyt. Tässä on teline kaikilla koristeilla. Ja älä unohda diskopalloja. Jee. Voimme pitää siistejä juhlia. Vau. Joo. Mitä minun pitäisi tehdä toisessa kerroksessa? Mitkä ovat nuo äänet? Voi ei, se on minun lububu, joka itkee. Se on nälkäinen. Aivan. Annas kun teen keittiön tähän. Ensin minun täytyy ottaa tämä laatta ja maalata se, niin meillä on kaunis lattia. Näyttääkö se shakkilaudalta, eikö vain? Mahtavaa! Nyt otan sakset ja pahven. Leikkaamme suorakulmion. Sen jälkeen keltaisesta kartongesta. Ja nyt minun täytyy liimata 2 suorakulmiota yhteen. Kokoamme koko rakenteen. Minulla on täällä baaripöytä ja tuolit. Pöydälle laitamme ruokaa ja kuppeja. Ja nyt laitetaan jääkaappi sämään söpön kasvin viereen. Ja tietysti koko keittiösetti. Täytämme tyhjät hyllyt ruualla ja laitetaan katsilat liedelle. Tässä ne ovat. Lububu, tule katsomaan. Sophie, mutta miten lububu pääsee toiselle kerrokselle, jos et ole tehnyt portaita? Meidän täytyy korjata se nopeasti. Vau, mikä kaunis portaikko. Yritin. Miten keittiö? Tulee, syö jotain. Tiesin, että arvostaisit kakkuja. Vau. Mitä sinä teet, Danny? Tein myös hyvän McDonald's-tyylisen keittiön. Minun lububuni voi aina syödä lempihampurilaisiaan. Oletko nälkäinen? Tule katsomaan, mitä olen tehnyt sinulle. Danny, sinun lububus on ehdottomasti vaipunut uneensa ja olet tehnyt kaiken. Ja se on uskomatonta. Ups! Joitko liikaa kolaa? Se oli hauskaa. En malta odottaa, mitä seuraavaksi tapahtuu. Vau.
Nyt aion tehdä makuuhuoneen. Otamme sieniä ja peitämme ne kankaalla. Sitten leikkaamme auton osat pahvista. Maalaamme ne punaisiksi. Siitä tulee oikea Salama McQueen. Se näyttää hyvältä tähän mennessä. Nyt liimaamme sängyn pahviin ja siitä tulee oikea autosänky. Mahtavaa! Sophie, mitä mieltä olet? Pidätkö uudesta tyylikkäästä makuuhuoneestani? Ei huono, mutta aion saada paremman. Mä tiedän, miten korjata tämä. Otamme varrastikut ja liimaa. Liimataan varrastikut yhteen. Ja nyt peitämme kankaalla ja liimaamme koristeet kukkien muodossa. Näet, siitä tulee niin upeaa. Aivan kuin saduissa. Minun lupupustani tulee prinsessa. Ja kaikki näyttää jo paljon paremmalta. Vau, Sophie, teit hienoa työtä. Olen keksinyt tietokonepöydän Lububulleni. Hän voi pelata tietokonepelejä tai jutella ystävien kanssa täällä. Nyt on aika Lububuni mennä nukkumaan. Missä olet, rakkaani? Hän nukahti heti, mikä tarkoittaa, että hän nautti siitä. Minun lupubuni on innoissaan. Kulta, katso mitä olen tehnyt sinulle. Unelmahuoneesi on makuuhuone ja tein tämän sinulle. Kauniita unia, rakas. Danny, annetaan heidän nukkua. Ne ovat niin söpöjä. Me teimme